poliittisen toiminnan väline, kuten myös väkivalta esimerkiksi sodan muodossa. Se on eräs poliittinen toimi, jota käytetään sitten joku maa voi käyttää sitä omien poliittisten etujensa ajamiseen. No, eikö sitä varten olemassa esimerkiksi Suomessa tämmöinen demokraattinen järjestelmä, jonka kautta vaikutetaan asioihin ja jonka kautta on myös saatu aika hyviä tuloksia? Millä tavalla hyviä tuloksia? Koska tässä demokraattisessa järjestelmässä joutuisi vetoamaan enemmistöön. Ja enemmistö ei välttämättä ole samaa mieltä sinun kanssa. Sisäministeriössä ei uskota Suomessa olevan laajempaa tilausta demokratian vastaiselle liikehdinnälle. Meidän kuitenkin tällainen hyvinvointiyhteiskunta ja se, että me ollaan kuitenkin sosiaalisesti hyvin koossa. Meillä huolehditaan ihmisistä, huolehditaan mielenterveyspalveluista, huolehditaan siitä, että tämän yhteisen pöydän ympäriltä ei ihmiset jäisi ulkopuolelle. Niin meille ei minusta tämmöinen poliittinen ääriliike kovin helposti tulekaan Suomeen, koska meillä on selvä yhteinen ymmärrys demokratiasta. Me haluamme, että Suomi on demokraattinen maa. Eetu Rautio suunnitteli aikanaan Unabomberin julistuksen suomentamista. Timo Hännikäinen ehti kuitenkin ensin. Mitä mieltä olet demokratiasta? No, sanotaanko näin, että viitaten näihin laajoihin kuvioihin, eli siis näihin vaikeisiin ympäristöongelmiin, mitä meillä tällä hetkellä on, niin on ihan perusteltua sanoa, että me eletään Suomessa ja koko maailmassa vaikeata kriisitilannetta. Ja sellaisessa tilanteessa demokratia on aika heikko. Et ihan tiedemiespiireissä on esimerkiksi näiden ilmastoasioiden takia kuullut viime aikoina tällaisia kommentteja, että Suomeen pitäisi esimerkiksi saada hätätilahallitus, jolla olisi poikkeusvaltuudet. Ja mä olen ehdottomasti samaa mieltä. Tärkeää on, että me noudatetaan demokraattisesti sovittuja pelisääntöjä niin yksilötasolla kuin valtiotasolla. Muuta mahdollisuutta minusta meillä ei edes ole. Matti Vanhasen hallitus kirjasi tänä vuonna ensimmäistä kertaa hallitusohjelmaan ääriliikkeiden nousun estämisen. Ministeriryhmä pohtii parhaillaan, pitäisikö maaliskuun loppuun mennessä valmistuvaa sisäisen turvallisuuden ohjelmaa arvioida uudelleen Jokelan tapahtumien johdosta. Ohjelmaa valmistelevat poliittisen vastuun kantajat eivät kommentoi tässä vaiheessa keskeneräistä ohjelmaa. Mitä ääriliikkeiden nousun estäminen sitten käytännössä tarkoittaa? Presidentti Kekkosen aikaan äärivasemmisto kesytettiin Suomessa ottamalla radikaalit mukaan yhteiskunnalliseen keskusteluun. Kriitikot näkevät Suomen linjan muuttuneen viime hallituskaudella. Näkisin, että ainakin tämä Smash Asem tai se tapa, miten poliisi siihen reagoi, ei ollut enää tätä niin kutsuttua Kekkosen linjaa, vaan poliisien otteet olivat ehkä tarpeettoman kovat. Tämmöiset kovat otteet saattavat vain niin provosoida tulevaisuudessa lisää tämmöistä antagonistista asetelmaa aktivistien ja poliisien välillä tai aktivistien ja valtiovallan välillä, lietsoa tämmöistä järjestelmän tai yhteiskunnan vastaista mielialaa. Sisäisen turvallisuuden ohjelman valmisteluun osallistuva Viljanen ei katso Suomen hallituksen muuttaneen linjaansa. Demokraattisen yhteiskunnassa pitää torjua rikollisuutta, pitää torjua yhteiskunnan legitimiteettiä, horjuttavia järjestelmiä demokraattisin keinoin. Et mehän ei tietenkään saada mennä siihen samaan ansaan, kun nämä liikkeet ehdottaa. Miten tärkeää semmoinen otsikoissa esiintyminen on? Sillä kyllä mahdollisesti saa oman pointtinsa esille. Ellei suorasti, niin ainakin epäsuorasti, kuten tässä tapauksessa. No, aika moni on miettinyt sitä Auvisen pointtia ja se ei ole juurikaan kellekään valjennut. Niin, esimerkiksi tämä poliittinen pointti. Jos niin. hänellä sellaista oli. No hän sanoi olevansa poliittinen terroristi. Niin. Mutta sitä ei kukaan ymmärrä, mitä hän ajoi. Niin. Millä tavalla hän sai jonkun pointtinsa nyt esiin? No. Kun sitä pointtia ei tunnu olevan siellä. Niin, ei mitään selvää aatetta ei kyllä löytynyt siitä.
sellaista, että esimerkiksi ei hänen ruumista löytynyt mitään tietyn aatteen lippua, että jaa, tämä aatteen alla tää sitten ammuskelikin. Jahas. Se on enemmänkin se, että hän toimella on lisäsi yhteiskunnallista turvattomuutta. Ja se on nimenomaan avain siihen, että jos halutaan hakea yhteiskunnallista muutosta, pitää osoittaa, että nykyinen yhteiskunta ei hoida hommaansa tarpeeksi hyvin. Sä oot tietoinen siitä, että nämä sun näkemykset saa ihmisessä aikaan närkästystä ja kiukkua ja pahaa mieltä. Minkä takia sä suostuit tähän haastatteluun? No, halusin saada oman näkemykseni esille. En nyt sen takia, että täällä sitten närkästyttäisiin ja aiheuttaisin kiukkua. En nyt tietenkään sen takia. No mikä se, parilla sanalla, mikä se näkemys on? Esimerkiksi tästä itse kouluampumistapahtumasta vai? Tai se näkemys, minkä halusit tuoda esiin, mikä se on? No, tiivistettynä se, että tämä ampuminen oli yhteiskunnallinen seuraus. Mä viittaan tässä nyt syväekologiseen kaikkein laajimmassa mielessä, eli ihmisiin, jotka ajattelee radikaalimmin ja laaja-alaisemmin kuin esimerkiksi Vihreä liitto, niin heillä ei ole tällä hetkellä poliittisia vaikutuskanavia. Eli näetkö tässä siemenen mahdolliselle tällaiselle poliittiselle väkivaltaiselle toiminnalle? Kyllä se on mahdollista. Onhan Linkolankin tuotannossa hyvin paljon tämmöistä positiivista niin kuin luonnonsuojelullista, jonka mä yhä allekirjoitan, että ei Linkolaakaan voi niin kuin pitää pelkkänä väkivaltasaarnaajana. Hänessäkin on se, sanotaanko, inhimillinen, kuten totesin, niin hän on kaappihumanisti, että hän ei itse ole aggressiivinen. Väittäisin, että vähemmän aggressiivinen kuin keskivertomies. Että hyvinkin ystävällinen ja kohtelias ja sivistynyt mies. Vaikka moni Suomessa jakaa elementtejä Auvisen arvomaailmasta, ei Ervamaa pidä uusia Jokelan kaltaisia veritekoja todennäköisinä. Pelkästään se, että joku on omaksunut tämmöisen vaikkapa nihilistisen ideologian, ei tietenkään yksinään ole mikään riittävä kimmoke varmastikaan niin kuin tämmöisille teoille, että siihen täytyy sitten liittyä monia muita ulottuvuuksia, niin kuin ehkä tämmöisiä niin kuin yksilöpsykologisia ulottuvuuksia, mielenterveysongelmia tai sosiaalisia ongelmia, koulukiusaamista muuta, jotta niin kuin jotain näin äärimmäistä tapahtuu. Mitkä ovat sellaisia perimmäisiä arvoja, joita ei voi kyseenalaistaa? Ihmisoikeudet, perusoikeudet, ihmisten oikeutta yksityiselämän suojaan. Minusta on tärkeää myöskin, että Suomessa ei hyväksytä rasismia eikä suvaitsemattomuutta. No miten tällaisten näkemyksen kannattajien kanssa pitäisi toimia? Miten keskustella näistä asioista, jos he ei voi vedota näihin perimmäisiin arvoihin? Kyllä minusta suomalaisen yhteiskunnan pitää olla sellainen, että me pidetään ihmisistä huolta. Täällä pitää voida käydä keskustelua ja minusta täällä voi käydä hyvin keskustelua. Meillä voi esittää myöskin sokeraavia mielipiteitä, kunhan pysytään kuitenkin rikoslain sallimissa puitteissa. Ei rikota lakia, mutta näissä puitteissa voidaan käydä keskustelua. Meillä on hyvä sananvapaus. No miten vastaatte tähän kritiikkiin, jota Smash-asemassa on? Oho, kaikki valot meni. Kiehtovia elämänkohtaloita, rakkautta ja valtasuhteita. Kansainvälisesti palkittu draamasarja Kuningattaren jalokivi. Yle Teema.